Sä tulit tänne. Älä hakkaa täällä. Kuvaa. Mä laitan tän tubeen. Mä laitan tän tubeen. Kaikki kuulee sun äänet. Kaikki kuulee, kun sä panet tää. Mut se ei välttämättä tuu, koska siellä on se juttu. Mikä juttu? Mä laitoin ne kaikki pois sieltä. Sitten ne kuulis sun äänen. Vähän noloa. Mä mietin, sä laitat sun YouTubeen, mutta on mä laitan siihen jotain kakkonen ja sitten niin kammuttelee. Sun pitää poistaa se. En poista. No sit siitä tulee rossua siellä. Okay. Kai mä nyt. Sua vähän pelottaa, kun sä laitat asioita YouTubeen. Joo, sä oot laittaas just. Niin, miksi sä No, kaikki alkaa nauraa sun tubää. Niin, mä sanoin, että... Niin, kuttelee, se näyttää, sit kaikki ottaa kommenttia. Sulla on aika nolo ääni. Ja sulle. No aina sitten mun GT. Mä lähetän linkkiä, että enkä kattoo score GT. Sä saat toisten nimi Georgia. Enkä. Miksen? No se on rikos. On. Hermanni Piaras. Jami tekee ääniä. Loads. Mä laitan sitä oikeesti YouTubeen. Täällä Mans puhuu vähän kakkantaa. Täällä panetaan, eli Jami panee täällä. Mitä? Häh?